Hei sinä. Eikö sinulla ole kavereita? Oletko aina viimeinen? Kiusataanko sinua koulussa? Ostiko isä tyttöjen pyörän? Tiedätkö miltä alkoholi maistuu? Haluatko muutoksen? Sinusta tulee amis. Mitä asiaa? Mahtaa vituttaa ajaa pyörän kanssa täältä. Otetaanko viivoilta? Mitä aina? Ei se asentaminen kovin vaikeeta ollut, katos kun ensimmäisen ostettiin tonne kunnon 60 pörinäpönttö, startti hiukan pirikkeitä, hitsattiin, rautasahalla vedettiin, mutta jumalauta kun kuulostaa hienolta, et on varmana kuullut tämmöstä ääntä kyllä ennen. Ei. Juman kautta ja kiilteli niin saatanasti. Sitten käytiin Porin reissulla, oli helppo haettiin sieltä hiukan vanteita. Myyjä sanoi, että 300 € näistä kiiltävistä alumiinivanteista. Juman kautta 2 vuoden takuu takaisin, että kyllä nämä ottaa mukaan. Näistä kyllä kiiltää, näissä voi peilata itteensä. No niin, hei Juippi, tules katsomaan. Hakattiin kaverinkaan vähän lekalta tähän lommoon kylkeen, että ilmanvastus pienenee. Ja jumalauta sanoi, että kiihtyy paljon paremmin. Et ennen oli joku 10 sekuntia, nyt se on 6 sekunnissa satasessa. Ja sanoi, että ajateltiin hakat kaverinkaan koko auto täyteen lommoja, mutta rahat loppu kesken. Kyllä se vielä tulee, tehdään se vielä kyllä. Niin, ja sit siitä tuli samalla mieleen, että muutakin me tehtiin tähän etuosassa päin. Juippi, tuossa kattoo tätä vielä kans. Viikonloppuna kaverinkaan maalattiin koko paska uudestaan. Maalattiin merkki ensin vain punaiseksi ja keltaiseksi, sitten me tajuttiin, että se on sininen ja valkoinen niin kuin Suomen lippu. Tonaiset härkot kuitenkin sijaittelemassa täällä konepellin alla. Kuitenkin se, että me vedettiin sulakkeita tripla määrä tänne. Me ajateltiin, että mitä enemmän sulakkeita, niin sen parempi. Kun yleensä mitä enemmän, niin se on sen tehokkaampi aina.